Mitä jos strategia päivitetään tai luodaan osallistamalla laajasti organisaatiota? Kun olet saanut hallitukselta suunnan, pidetään kick-off etäkokouksena, johon kutsutaan laaja joukko. Kysytään, mikä arjessa tökkii ja millä tavalla voisimme kasvaa nopeammin. Tämän jälkeen pienempi porukka valmistelee uuden fokuksen muutamissa työpajoissa. Sitten pidetään välikokous laajan joukon kanssa. Miltä puolivalmis näyttää? Taustalla hallitus arvioi vaihtoehto. Seuraavissa työpajoissa tehdään kovat valinnat ja kiteytetään suuret tavoitteet. Lopuksi viimeistellään strategiasivu yhdessä laajan joukon kanssa. Hallitus hyväksyy strategian. Digifasilitoinnilla otat porukan mukaan todella kustannustehokkaasti. Uusi strategia on meidän kaikkien. Olimme sitä rakentamassa. Tiedän, mitä se merkitsee itselleni. Implementointi saa siivet. Tämä on uusi tapa päivittää tai luoda strategiaa. Tästä meillä on erinomaisia kokemuksia. Näkemisiin.